No niin, hyvää päivää ihmiset. Oli paska päivä töissä, kuten yleensäkin, mutta kun tulin kotiin, niin tällainen paketti odotti, tai ei tämä nyt paketti ole, vaan ehkä maksikirje enemminkin, odotti minua. Se on lähetty Hyvinkäältä 3.5. Maksan 6.70. Ai, aika paha hinta. Priorityna lähetetty, en tiedä miksi. Vai se ekonominenkin olisi tullut. Peitin Jeesus teipillä osoitetietoni, jotta te pervot ette pääse minua ahdistelee. Tää on tosiaan tämmönen unboxingi. Mutta avasin sen jo näillä Beastie Boysilla. Mitä helvetti, se on bändi. No, mitä mä selitän? No joo. Koska mulla on tässä vain yksi käsi käytössä, niin ei me ihan oudoksi tää juttu, mut. Niin, siis piti kai sanoa, että epäilen, että tää on konsolifiniltä Gears-kisasta sen johdosta lähetetty. Katsotaan, mitä paljastuu. Mitä siellä on? Te näette sen ennen minua, melkein. Kaadetaan! Oh my god. What the fuck? Tämä ei kerrottu, että tää kuuluu diiliin. Mitä helvettiä? Ei kerrottu, että voitin tällaisen myös. Naughty Bear Promotion Cup. Ei jumalauta, ei jumalauta. Ei. Paska peliä, kai sitä nyt joutuu pelaamaan jossain vaiheessa. Joo, kiitti vaan. Katsotaan mitä muuta löytyy. Gears. Avaimen perä. Tai Gears of War 3. Avaimen perä. Ei kun siis avainnauha, mitä mä keselit. Avainnauha. Xbox 360. Tällainen ihan. Catchy. Kätevä tuote olla olemassa. Siinä on Gears Beta-koodi, jonka olen kyllä käyttänyt jo, mutta oho, tää on jotain kisamateriaalia. Sen on joku konsolifin yllis kirjoittanut omin kätösin, joten katsokaa nyt sitä. Noin siisti kasiolla. Olen käyttänyt ton koodin kyllä, kun se tuli myös yksityisviestitseen. Turha yrittää. Sitten kaiketi itse pääherkku, eli Feren punainen Gears 3 T-paita tyylikkä logolla. Valitsin LK. Toivotaan, ettei ole liian iso, kun en mä nyt kauhean läski oo, mutta oon mä vähän. No, en tiedä. Mut ei nyt oo ainakaan sit liian pieni. Pitäisikö tää avaa? Voi, jos mä yritän. Helvetti. Raivolla vaan. Huomatkaa mun unboxing-taito. Mutta taas vähän kauempaa kuva. Sellainen. Oikein itse asiassa tyylikäs, etten sanois. Ja sieltä löytyy Gears brändiä myös. Ja 100% puuvillaa, hei fuck yeah! Tuntuu itse asiassa, tuntuu hyvältä. Niin, mitä elät? Niin, et, jos ei tää päällä heru sitten kesällä, niin en tiedä mikä päällä heruisi. Moi!